Mitä teistä tulee, kun te valmistutte? Pukkia, se on ihan meistä. Molemmista? Kyllä. Mitä kaikkea tällä alalla tehdään? No, tässähän tehdään vesijohtotöitä, kaikki vesijohdot, anoihin tulee vettä ja lämmitysjärjestelmät ja ilmanvaihtohommat ja tämmöisiä. No, miksi te olette hakenut tänne? No, tää oli paras, mitä keksin. Hyvä palkka olisi tietenkin ja mukava kuukautena käsilätkeeksi. No onko opiskelu ollut semmoista, kun te odotitte, kun te haitte tänne? On aika pitkälti, että ei ole tarvinnut, niin kuin, mitä odotinkin, ei ole tarvinnut paljon niin teoriahommaa silloin. Mutta on meillä tietenkin teoria, mutta ei ole mitään läksyhommia tullut hulluna ja semmoista. Ja sitten paljon saa tehdä käsillä, niin sehän on parasta tässä. No, onko ollut positiivisia yllätyksiä? No ainakin tämä, että päällä ei ole nyt rakennustyömailla. Ei mä kunnon hommia, vaan paljon siitä. No minkä tyyppisille ihmisille te suosittelisitte tätä alaa? No, kyllä enimmäkseen on just semmoiselle, joka tykkää tehdä käsillä. Pystyy tekemään likaisiakin hommia. Ja vähän nyt ulkotöitäkin. Pitää tässä jonkun verran päätin käyttää, niin ihan yksinkertaisesti. No mitä pitää ottaa huomioon, kun hakkee tänne? No ainakin se pitää ottaa huomioon, että varmasti tekee kans töitä ja täällä ei ainakaan pysty LV-puolta minun mielestä valmistumaan, jos ei oikeasti niin tee kunnolla töitä ja kunnolla ole mukana siinä opiskelussa. Ja sillä, että jos on semmoinen, että niin laiskanpuoleinen ihminen, niin ei kannata hakea kyllä tänne tälle alalle. Töitä pitää tehdä. Tarviiko osata jotain, kun tänne hakkee? Ei tarvitse. Onhan se hyvä, jos on tarkka tekemään töitä. Kaikki opetetaan? Joo. Tämä onko jotakin semmoista, mistä olisi hyötyä? Eikä tässä ole mitään erikoista, mistä on hyötyä. Kuva on saa olla tarkka, niin työkampeiden kanssa ja silloin, että pitää tavarasta huoli, niin siitä on hyvä hyöty. No, mitä valmiiksi tämä antaa niin loppuelämään nähden tämä ala, että jos ei jääkään tälle alalle, niin jääkö tästä sitten kuitenkin jotain niin loppuelämään nähden, semmoista hyödyllistä? No, oppii ainakin tarkaksi ja kyllä tässä päättelykykyä jonkun verran tarvitaan kuin asennella. No, mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelutte aikana? No, minun mielestä ainakin se, että pääsee tänne työmaille tekemään niin näitä oikeita töitä, niin oppii jo tässä vaiheessa oppii jo, niin mekin ollaan vasta kakkosena, niin päästyy niin olemaan aika paljon niitä työmailla, niin näkee sitä oikeaa, miten niin oikeassa kohteessa niin työn tekeminen tapahtuu. Meillä hallissahan se ei ole, me vaan harjoitellaan kaiken näköisiä taivutuksia ja putkihommia, niin